No niin, eli jos joku haluaa leikkiä olevansa miljonääri, niin Zimbabween dollari, joka lienee yksi maailman arvottomimmista valuutoista, niin on siihen oivallinen niin leikkikalu, jossa sana leikkikalu on lainausmerkeissä. Leikkikalu siis, koska tässä on kyseessä niin satu, niin kuin varmaan aika monikin, joka tietää Zimbabwen historian, niin tietää, että kyseessä on niin kuin semmoinen inflaatioseteli. No niin. Mä laitan tuohon noin tuohon. Tässä näin sitten, näin vähän katon näitä eli tässä on 500 miljoonaa dollarin seteli, siis Zimbabween 500 miljoonaa dollarin seteli. 250 miljoonaa dollarin seteliä ja sit siinä on 25 miljoonaa dollarin seteli. Näissäkin mainitaan tällään tuossa noin tuossa etusivulla, että mikä viittaa ilmeisesti, että käytettävää ennen 30. kesäkuuta 2008. Eli se kertoo jotain siitä inflaatiosta, mikä siellä siihen aikaan vallitti. Laitan tonkin tuohon. Niin no tässä on sitten 5 miljardin dollarin seteli tämä. Tässä on täällä taustapuolella näissä on erilaisia kuva-aiheita. Tässä on aiheena näköjään jonkinlainen maatalous, siinä on aiheena, ja sitten mikä tuossa on toisena aiheena. Näyttäisi olevan jonkun sortin navetta toiminta siinä toisena kuva-aiheena. Sitten täällä näin, niin tässä on tämmöistä vielä isompaa valuuttaa nimen lisätavolta, eli siinä on 50 biljoonan dollarin seteli. Ja sitten tästä, niin tästä löytyy 100 biljoonan dollarin seteli. Näitä on kaksi tässä, kun minä aikanaan näitä niin huutonetistä hankin. Näitä sai itse asiassa hyvin halvalla. Siinä on jonkin sortin vesiputous kuva-aiheena ja sit siinä on joku tommonen mikäs sarvipäinen eläin toi nyt joku nytten kyllä, ei se kyllä mikään härkäkään voi olla. Nytten muista äkkiseltä, mikä eläin tuossa oli kyseessä.
tässä on sikäli mielenkiintoista, että paljon silmin katsottuna tämä seteli, tämä 50 biljoonan dollarin seteli, niin näyttää paljon silmin katsottuna ihan siltä, että tuo keskiosa on tuommoinen ruskehtava. Mutta tällään kun katsoo kameran läpi, niin väri näyttää sitten hivenen erilaiselta. Siellä on tommoset kuva-aiheet. Siellä on norsu. Ja sit siinä on joku tommonen vespato toisena kuva-aiheena. Ja tosiaan 50 biljoonaa dollaria. Tässä on tää nimen lisäarvo. Se oli jotain jossain uutisessakin luki, että tämä 100 biljoonan dollarin seteli niin on eurossa vaan jotain noin 37 senttiä todellisuudessa. Eli se kertoo jotain siitä, että miten arvoton se raha niin kuin oli silloin aikanaan. Mutta semmosiakin maita aikana ollut, missä on ollut vielä korkeammat inflaatiot. Taisi olla muuten Unkari, missä oli vielä korkeampi inflaationi aikana. Nythän se oli jotain, että Zimbabwessa on itse asiassa päinvastainen tilanne. Eli sen jälkeen, kun ne... No Zimbabwehan teki siinä niin kuin sillä, että ne hylkäs oman valuuttansa ja rupes käyttää maksuvälineenä Yhdysvaltain dollaria. Tai sitten Etelä-Afrikan valuuttaa. Ja hylkäs sitten omaa arvottomaa valuuttaansa täysin. Ja nythän siellä on niin kuin kai menossa toi geflaatio tuolla Zimbabwessa. Mut joo, tämmönen rahoja käsittelevä video näin vaihteeksi. Sanokaahan, mitä olitte tästä mieltä tästä Zimbabwen dollaria käsittelevästä videosta.